hyvät katunilla se tervetuloa uusinta videota, jossa vietetään päivätussa. Elikkä nyt mennään ihan tuota pikaa. Jos et ole tilannut kanavaa, niin muista tilaa YouTube-kanava. Nyt kun ollaan tässä Lidliä, niin haetaan aamuvehkeet junamatkaa varten. Eli mennäänpä käymään kaupassa. Let's go! Niin, ja nyt kun on haettu aamuvehkeet, niin mennäänpä toi Tampereen juna-asemalle odottamaan Turun junaa. Niin, ollaan saavuttu kulkuun tässä ja 14. heinäkuuta. Ihana maisemat kaikki. Tänään testissä energioimaa sai ilmaiseksi ja nyt maistetaan. Pistetään tälle 2/2 ihan hirveetä kuraa. 5/2. Nonni on tää hanskatorilla ja ei tää kovin mikään hanskapaikka oikeesti oo. Vois mennä jonnekin muualle. Parempi juoma Rockstarin sijaan on kommi. Niin ja nyt on tää Mammin Kebab hanskassa, eli mennään kohta syömään. Kun mä kävin viimeksi heinäkuussa Mammin Kebabissa, mä autoin. Sheivasin. On se kova sälyni, on se kova. Ja tein Kalleen kanssa hanska videota. Mitä hauska kuuma, katsotaan kuningas! No niin, ja nyt mennään jokkiin. Mitä hausin tappaja taas? On pakko tehdä. Mulla on hirveen nälkä! Rilaksi, ota! Mitä Jeesus? Mitä? Herra Jumala, miten iso hanska. Nyt otetaan ensimmäinen palsta. Ai että kun näyttää herkulliselta. Herkullista. Lassi, onko se shokissa? No niin, nyt pizza on syöty. Ja siitä teidän laatikot kuvaa. Ja kohta kun mun Tampereen juna tulee kohta, niin lähdetäänpäs nyt asemalle ja kohta kotia. Niin nyt ollaan juna-asemalla ja aletaan lähteä kohta Tampereelle päin, mutta nyt YouTube-video loppuu kohta tähän. Kiitti kun katsoit videon. Kiitti paljon Mammin Kebab, Klassu, Kalet ja Ahmet kun teitte pizzat. Kiitos kaikille kohta katsojille. Ensi videota ei vielä tiedä mikä se on, mutta kohta muista tilaa kanava, se on kohta moro moro.